Niin kuin näkyy, niin olemme Paavo Lipposen kanssa Espoon isossa omenassa ja kysytään nyt nämä vakiokysymykset, että saadaan sitten tulevaisuuden tilastoihin vertailupohjaa. Montako tuntia keskimäärin olet nukkunut yössä tämän kampanjan aikana? 5-6 tuntia. Onko se normaalia vai? Ei aivan normaali. Normaali on 6-7 tuntia. No, ootko laskenut, paljonko suunnilleen olet puristanut käsiä päivittäin tämän kampanjan aikana? Se on ehkä sadoissa. Joo, varmasti ei, tänäänkin. Ei kovin monta. Joo, no tänään mä en laskenut, mutta kyllä siellä aika monta kymmentä tuli ainakin täälläkin. Sitten no mikä on sellainen pisin päivämatka, mitä nyt tämän kiertueen aikana olet tehnyt ja onko pitempiä reissuja tulossa vielä? Pitkiä matkoja on ollut Pohjois-Suomessa, Oulun seudulla, oikeastaan Oulusta Kokkolaan ja Pietarsaareen oli pitkä matka. Ja sitten Kemi, Pellulo, Rovaniemi. Tämän tyyppisiä on ollut joitakin. Joo. Sitten tämä Uuden Suomen päätoimittaja Markku Huusko oli kuunnellut eilisen keskustelun ja ihmetteli, miksi sinä kävit Jussi Niinistön kimppuun niin kärkkäästi, koska Niinistö, kun siellä on pari muutakin samassa puolessa, joita olisi voinut ehkä kritisoida enemmänkin. Mä en kuullut keskustelua, mutta hän kiinnitti huomiota siihen. Jussi Niinistö eräät lausunnot, erityisesti demokratian väheksyvä lausunnot, ovat tässä takana. Se ei ole mitään huomioon. Joo, asia selvä. No sitten vielä, vaikka se nyt ei todennäköisesti kuulu tulevan presidentin toimialaan, mutta kumminkin tästä Guggenheimista on tullut jopa presidenttivaalien yksi keskusteluaihe, että mikä sinun kantasi on Guggenheimin tänne tuloon? Minulle tärkeämpi on Guggenheim on arkkitehtuuri- ja designmuseo. Sen lisärakennus maksaisi 30 miljoonaa euroa Helsingissä nykyisen arkkitehtuurimuseon ja designmuseon väliin, jolloin sitä tulisi sen arvoinen museo, jonka Suomen merkittävät saavutukset arkkitehtuurissa ja designissa ansaitsevat. Suomi on maailman ehdottomalla huipulla juuri näissä. Me emme ole kyenneet edes kunnan museot aikaansaamaan. Ruotsalaiset ovat tässäkin meitä edellä. Eli vuoteen 2017 mennessä pitäisi tämä lisärakennus saada aikaan, joten sen rahoitus on minulle etusijalla kokeneen hyvää. No nyt tässä tietysti Gallupien mukaan tässä ollaan nyt tulossa, tai sanotaan, että tässä urheilutermeillä ollaan tulossa loppusuoran alkuun, ja tässä nyt sitten joku on johtanut pitkän aikaa ja nähtävästi ei. Kyllä vaikka väsyisikin ennen kalkkiviivoja, niin pääsee ensimmäisen maaliin, mutta toisesta sijasta käydään kovaa kamppailua ja sä oot niin kuin aloittanut oikeastaan viimeisenä tänne, että sulla on loppukirjaa varten varsin hyvin voimia, että onko sulla jotain paukkuja tai jopa jytkyjä vielä tulossa tässä kampanjassa, koska nytkin se näyttää jo hyvin kiinnostavalta. Presidentinvaaleissa ei ole mitään sarjoja ja varsinkaan ei ole syytä kenenkään ehdokkaan kohottaa itseään mihinkään eri sarjaan muihin verrattuna. Että ei saisi nousta päähän. Haluatko vielä lisätä? Olen lähtenyt takamatkalta ja nyt on loppusuora. Ja nyt on sitten kaikki pelissä. Katsotaan, mitä tässä oli keksitty. Silloin kun olit uimari, niin minä sitä muillekin. Silloin kun olit uimari, niin uitko silloin pitkiä vai lyhyitä matkoja? Minä olin sprinteri. Joo, joo. 10 metrin vapaa-ajossa parhaat saavutukset. Joo, no ehkä siksi olet säästellyt nyt tämän loppukirin tähän. Mutta haluatko vielä sanoa jotain muuta? Tässä on 30 minuuttia aikaa. Nyt ratkaistaan Suomen suunta ja tarvitaan selviä kannanottoja, eikä väistelyä. Tästä on kysymys. Että hallitsijat voivat todella valita. Selvä, kiitos ja onnea. Kiitos. Kuuntele.